Tervepä terve täältä pelimuisteloista. Tyhjät tynnyrit kolisee, mutta onneksi Final Fightin tynnyreistä löytyy kaikkea kivaa, eli hampurilaisia ja sitten löytyy pizzoja ja kaikkea muuta kivaa. Toi Final Fight oli varmaankin yksi 90-luvun tunnetuimpia katutappelupelisarjoja, ja me tosiaan käytettiin nimitystä katutappelupeli silloin, että me ei aina puhuttu beat'em-upeista. Että jos joku kysyisi, että hei, millainen peli se on, niin sit sanottiin, että joo, se on semmoinen katutappelupeli. Esimerkiksi Turtles 4 ei ollut katutappelupeli, vaan se oli sitten beat'em-up tai jokin muu. Että toi katutappelupeli oli vähän semmoinen oma alagenrensä silloin. Mulla oli tästä pelistä jenkkiversio ja se oli aina tosi jännää omistaa peli, jonka tiesi olevan jostain muualla päin maailmaa kotosi. Sitten se pelikasetti oli ihan erinäköinen kuin PAL-version tai Japani-version kasetti, niin se oli vaan jotenkin tosi jännä. Ja näitä import-pelejä sitten pelattiin tommoseen adapterin kanssa. Adapteri tuli Super Nintendon kiinni ja sitten siihen etumaiseen slottiin tuli importtipeli ja sitten taakse tuli PAL-peli, niin sitten pystyisi jenkki- ja japsi-pelejä pelailemaan. Kovasti noista adaptereistakin varoteltiin, että ne hajottaa pelit ja tyhjentää muistit ja ties mitä kaikkea. Mulla ei koskaan mitään ongelmia ollut, ja ainoa kerta, kun mulla pelikasetin muistit tyhjentys oli se, kun mä lainasin pelin kaverille. Sitten kun mä sain sen takaisin, niin mä huomasin, että kaveri oli aloittanut uuden pelin sen mun tallennuksen päälle. Se kismitti kyllä jonkin verran. Mutta vedetään tappeluhanska käteen ja lähdetään katsomaan, mitä Nintendo-lehti tosta aikoinaan kirjoitti. Sitten vähän pelikuvaa ja meikäläisen mietteitä, joten lähdetään muisteloimaan. Final Fight. Metro Cityä hallitsee katujengit ja heidän väkivaltainen viidakon lakinsa leviää kuin rikkaruohot ympäri kaupunkia. Kun sitten Rastafari-jengi Mad Gears kidnappaa pormestarin tyttären Jessican, alkaa puuro palaa pohjaan. Mad Gears-jengi ei tiedä, että pormestari Haggar on itse ollut aikaisemmin etevä katutappelija. Ystävänsä Codyn auttamana hän lähtee nyt itse puhdistamaan Metro Cityn katuja, pelastaakseen Jessican ja opettaakseen jengiläisille hiukan Jumalan pelkoa. Get Streetwise. Tämä kolikkopelisuosikki pitää sisällään melkoista mäiskimistä läpi pelin. Tulee melkein huono omatunto, kun loputon rystysten ja jalkojen käyttökonnia vastaan voi tuntua niin hauskalta. Erilaiset iskut ja liikkeet vaativat täsmällistä ohjainten hallintaa, että pääset tässä pelissä alkua pitemmälle. Mad Gears-jengin jäsenet vaanivat joka nurkan takana. On sinusta itsestäsi kiinni, selviytyvätkö Cody tai Haggar läpi viiden vauhdikkaan radan jengen päämajaan, missä Jessicaa pidetään vankina. Rata 1. Slummi. Peli alkaa kaupungin rähjäisimmissä kortteleissa. Alussa kulkeminen ei ole niinkään vaikeaa, mutta tason lopussa, kun suuri, mutta raukkamainen pomo viheltää kaverinsa apuun, sinun täytyy olla tarkkana. Rata 2. Maanalainen. Metro rullaa laiturin viereen, mutta et saa hypätä kyytiin ennen kuin olet nujertanut rähinöitsijät asemalla. Metrovaunuissa kohtaat lisää hämäriä tyyppejä, jotka haluavat aiheuttaa vaikeuksia. Tämän radan pomo tuntuu hyvin vaikealta, kunnes oppii oikean tekniikan. Cody vai Haggar? Voit valita, pelatko mieluummin Cody vai Haggar taistelijana, riippuen siitä, kumman tyylistä pidät enemmän. Haggar on vahva, mutta hiukan hidas, kun taas Cody on nopea ja vähän heikompi iskuinen. Cody ja Haggar osaavat melkoisen määrän erilaisia potkuja ja iskuja. Kummallakin on myös energiaa kuluttavat erikoishyökkäyksensä. Bonusrata. Ensimmäisellä bonusradalla täytyy murskata auto, joka kuuluu yhdelle jengipomolle, niin lyhyessä ajassa kuin mahdollista. Kun onnistut tehtävässä, saat koko joukon lisäpisteitä, jotka voi muuttaa lisäelämäksi. Rata 3. West Side. Nyt alkaa olla myöhäistä ja kaikki kunnon ihmiset ovat menneet koteihinsa. West Sidein pomo on korruptoitunut poliisi, joka on vaihtanut puolta. Kun hän huomaa, että hänen rystysensä eivät tepsi Codyn tai Haggarin, hän ottaa esille pistoolin. Todellinen pelkuri ja likainen kelmi on siis kyseessä. Älä luulekaan, että tässä olisi ollut vielä kaikki. Ei, vielä on 2 pitkää ja vaikeaa rataa jäljellä ennen kuin olet silmätysten Mad Gearsin pelätyn jengipomon kanssa. Toimituksen arvio. Final Fight on ensimmäisiä Super Nintendolle tehtyjä katutappelupelejä.
Kun nyt on luvassa Street Fighter 2 alkuvuodesta, saattaa olla, että tämä jää hiukan sen varjoon, vaikka kyseessä onkin hieno peli lajissaan. Final Fightia voi tosin pelata kerrallaan vain yksi ihminen. Ja loppupisteet, grafiikka ja ääni 4, pelattavuus 3.7, haaste 3.6, viihde 4. Joulukuun 92 Nintendo-lehti, kun pamahti postiluukusta, niin siitä löytyisi sitten toi Final Fightin arvostelu ja sitä vaan haaveili, kuinka hienoa olisi sitä päästä pelaamaan. Peli vaikutti arvostelusta tosi siistiltä ja niin hienoa beat'em-upia mä en ollut vielä nähnyt ja Streets of Rage 2 en ollut vielä päässyt pelaamaan, koska sitä ei ollut vielä julkaistu siinä vaiheessa. Mut lehden sivuilla Final Fight näytti tosi upelta, varsinkin 8-bittisten tappelupelien rinnalla. Final Fightia pääsin sitten pelaamaan muutaman vuoden päästä ja Streets of Rage 2 oli jo siinä vaiheessa sit tullut pelattua, joten vertailua siihen en oikein millään voinut välttää. Joten mitkä oli mun ensimmäiset fiilikset silloin? No rehellisesti, melko ristiriitaiset. Streets of Rage 2 oli kuitenkin paras, kaunein ja mahtavin pidemmä, mitä mä olin pelannut ikinä, ja se on sitä edelleen tänäkin päivänä. Joten mulla oli kovat odotukset Final Fightista, olihan se kuitenkin Capcomin ensimmäinen katutappelupeli Super Nintendolle. Ensin kun pelin käynnisti, niin pääsi tietty todistamaan hienoa alkudemoa, se ei nyt mikään hirveän mahtava ollut ja juoni oli hyvin kliseinen. Hullut rattaat eli Mad Gears-jengi oli kaapannut Codyn naisen, joka oli sitten myös Haggarin tytär, niin se oli ihan riittävä syy vetää rukkaset käteen ja lähteä runnomaan jengiläisiin henkihieveriin pitkin kyliä, pubeja, varastoja, metroja ja ties mitä paikkoja, mut eipä näitä pelejä juonen vuoksi pelattu. Ja sitten kun oli alkuvalikon alkukarjahdus kuultu, mikä oli hieno silloin kun sen ensimmäisen kerran kuuli, niin sitten valittiin itselle tietty hahmo. Cody on perinteinen mätkintäpelien kiiltokuvapoika ja joka paikka höylä ja ehdottomasti oma suosikki tässä pelissä, mut Haggar örinöineen ei oikein innostanut, vaikka Streets of Rage 2 mun lempihahmo oli Max, joka oli myös painija. Ja silloin mä en tietty sitä tiennyt, mut tästä pelistä puuttuu kokonaan kolmas hahmo, eli Ninja Guy. Guy oli sitten myöhemmin mukana Final Fight Guy-pelissä, ja Capcom oli kyllä mestari tekemään useita eri versioita peleistään silloin ysärillä. Mä tykkäsin kyllä suuresti tämän pelin grafiikoista. Mä muistan hyvin, kun mun eka fiilis oli kyllä, että toi Codyn vaatetus on matkittu suoraan Streets of Rage 2. Tosin enpä silloin tiennyt, että Final Fight oli ilmestynyt ennen Streets of Rage-pelejä. Mut ehkä silloin oli vaan yleistä, että miehet kulki kireissä valkoisissa teepaidoissa, farkuissa ja temmereissä. Ja tässä pelissä on kiva värimaailma. Tämä ei ole läheskään niin synkkä, mitä vaikkapa Streets of Rage oli. Ja tästä tulee sellainen 80-luvun toimintaleffa mieleen. Edelleen tämä peli on mun mielestä siistin näköinen ja kenttädesigni on toimivaa. Mennään kaduilla, metroissa, varastoissa, pubeissa ja milloin missäkin vessassa. Ihan tosi juttu. Ei tää kaunein peli oo, mut Capcomin ensimmäiseksi kunnon beat'em upiksi ja kolikkopelikäännökseksi mielestäni oikein hyvä saavutus.
Varsinkin metrossa on hieno ja likainen fiilis. Lisäksi toi vaunun tärinä ja ikkunois vilisevät valot on kiva yksityiskohta. Hahmot on isoja, ne on hyvin animoitu. Vihollisia on sopivasti eri sorttisia, mut harmittaa, kun tässä jenkkiversiossa on naispuoliset hahmot, eli Roxy ja Boys on sensuroitu pois. Tilalla tehdyt mieshahmot on vaan tosi persoonattomia, mut Nintendon sensuurit aikoinaan ja silleen. Game Over-ruutu on lisäksi tosi hauska ja se tuntui erilaiselta ja virkistävältä silloin. On hauska, kun se hahmo yrittää puhaltaa sitä dynamiittia sammuksi. Tosin sitä Game Over-ruutua näkee vähän turhakin usein. Ja kun tämän pelin äänistä puhutaan, niin aloitetaan ensin ääniefekteistä. Ne on loistavat. Hyvät action-leffamaiset samplet ja mäiskinnät ja varsinkin toi lyönnin humahdus, niin parhaimmillaan tuntuu, kun olisi Chuck Norris vetämässä porukkaa pipoa oikein urakalla. Ja varsinkin vihollisten kuolihuudot oli hyviä, mutta kaikki digitoidut samplet oli tohon aikaan siistei. Siis ihan kaikki. Mut sitten nämä musiikit. Ne on aina itselle ollut tässä pelissä vähän semmoset, että mä en oikein tiedä, että pidäkö mä niistä vai en. Mä tykkään siitä ensimmäisen kentän musiikista ja tästä löytyy muutama hyvä biisi ja kolikkopeliversion musiikit on ihan kivat. Mut nää SNES-version musat ei oikein koskaan kolahtanut muhu. Jostain syystä mulla tulee Death Wish-leffat mieleen näistä. Ja mä muistan, kun mä pelasin tätä peliä ensimmäisiä kertoja, niin mä olin tosi pettynyt, koska mä olin kuullut Streets of Rage 2 mahtavat musiikit, niin ei nää Final Fightin musat tuntunut oikein miltä. Toki nyt näin vanhemmiten osaa kuunnella näitä Final Fightinkin biisejä hiukka eri tavalla. Jos musiikit jätti toivomisen varaa, niin pelattavuus olikin tässä pelissä sit kohdalla. Ei tää niin hyvältä tuntunut kuin Streets of Rage 2 ja paikoitellen tää on vähän semmonen kömpelen tuntune ja oli iso pettymys, kun tätä ei pystynyt edes kaksin pelinä pelaamaan. Mut olipahan se vaan hauska marssii pitkin kyliä pistämässä porukkaa nippuun eri tavoilla ja on ihan yhtä hauskaa mosauttaa vihollista polvella päähän tänään kuin eilenkin. Kontrollit oli tosi helpot. Kaksi nappia riitti tämän pelin pelaamiseen. Erikoishyökkäys lähti sitten, kun paino hyppynappia ja lyöntiin samaan aikaan. Tosin salaisesta valikosta pystyi laittamaan silleen, että erikoishyökkäys lähti omasta napistaan. Pelissä edetään perinteisesti vasemmalta oikealle ja siinä ohessa mäiskitään sitten kaikki, mikä tulee vastaan. Ja jos ei tuu vastaan, niin sitten kävellään kohti. Tynnyrit ja rengaskasat saa myös kyytiin ja niistä löytyy kaikkea tarpeellista. Hampurilaisia, pitsoi ja kaikkea muuta herkullista, joista saa energiaa ja sitten arvotavaraa, joista saa lisää pisteitä, joilla sitten saa lisäelämiä. Tässä pelissä edes lukitut ovet ei ole ongelma. En tiedä, voiko tyylikkäämpää sisääntuloa baariin edes olla kuin tämä. Mäiskis vaan ja ovest sisään. Joku rohkea voi kokeilla oikeassa elämässä, saako tuolla tyylillä jotain uploadeja, mut en suosittele kokeilemaan. Ja jotain outoa nautintoa saa siitä, kun on metrossa miekan kanssa riehumassa. Tää peli tuo musta esiin aivan uusia puolia. Kenttiä on sopiva määrä ja on kiva, kun näkee joka kentän alussa kartan pelimaailmasta, niin se antaa semmosen yleisilmeen, että millaisessa maailmassa sitä ylipäätään hakkaa menemään. Mä luulin pienenä, että tässä olisi jotenkin päässyt itse valittamaan reittiä, mut Final Fight 3:ssa sitten olikin semmonen ominaisuus. Ja mun oma suosikkikenttä tästä pelistä on ehdottomasti tämä. Joku mun sisäinen jengiläiseni nautti siitä, että mä pääsin hakkaamaan autoa rautaputken kanssa ja sitten kun paikalle ilmestyy toi tyyppi itkemään, oh my god, niin se kyllä naurattaa vielä tänäkin päivänä. Oh my god. Ja jos jotain kenttää mä vihasin, niin se oli tämä. Tää oli niin puuduttava kenttä ja tää tuntus aivan loputtomalta, kun vihollisia tunkee ja tunkee vaan koko ajan lisää ja tuntus, ettei tää lopu niinku koskaan. Tää oli semmonen kenttä, mistä mä en tykännyt lainkaan. The Final Fight oli aika hankala peli. Tää oli huomattavasti vaikeampi mitä Streets of Rage 2, ja sekin tuli sentään läiskittyä vaikeimmalla vaikeusasteen läpi. Mut tätä mä en SNESillä koskaan päässyt läpi ainakaan ilman huijausta.
Salavalikon sai auki, kun piti päävalikossa L ja R-nappia pohjassa, ja sieltä sit pystyis vaikeusastetta ja lisäelämien määrää säätämään. Mä en kyllä tiedä, miksi sitä valikkoa ei oo ihan suoraan siellä valittavana. Mut tässä on muutamia ärsyttäviä juttuja, mitkä nyppii. Ensinnäkin pomot tekee aivan älyttömän määrän vahinkoa. Kattokaa nyt tätä! Ja sitten niillä on vielä pitkät näkymättömyysjaksot, minkä aikana et pysty tekemään mitään vahinkoa niihin. Siihen päälle vielä toisinaan omituiset hitboxit, niin tässä pelissä on aivan tolkuttoman ärsyttävät pomotappelut. Ja tuohon Abigailiin matka sitten yleensä katkes. Vihollisia tunkee myös kimppuun samaan aikaan ja paljon. Lisäksi niiden väliin jää helposti niin sanotusti stunlockiin, joten ainoa pakokeino on sitten erikoishyökkäys tai muuten sä menetät ihan älyttömästi energiaa. Lisäksi myös jotkut riviviholliset tekee ihan älyttömän määrän vahinkoa, esim. Andore, joka muuten on saanut oikeasta painijasta Andre the Giantista inspiraationsa. Ja miksi kaikki hyppii aivan tolkuttoman korkealle? Final Fight oli ensimmäinen katutappelupeli, jonka mä SNESillä omistin, joten tietynlaisen paikan se vallotti omassa sydämessä, varsinkin kun oli sitä arvostelua lukenut aivan älyttömästi. Mut itse peli ei ollut erityisen hyvä omasta mielestä. Vaikka hakkaaminen olikin hauskaa ja peli oli suht nätti, alkoi kuitenkin mättäminen jossain välissä puuduttaa ja pahasti. Kaksin pelin puute oli iso miinus, lisäksi pomotappelut oli niin ärsyttäviä, että jotenkin tähän vaan kyllästyi nopeammin kuin muihin vastaaviin peleihin, ja kentätkään ei ehkä olleet ihan niin hauskoja kuin vaikkapa Streets of Rage 2. Mutta jotain outoa charmia tässä Final Fightissa oli. Myöhemmin sitten, kun Xbox 360:lle julkaistiin Final Fightin kolikkopeliversio, ja siinä saisit valita myös remiksatut musiikit, niin sehän on yksi mun kaikkien aikojen suosikki beat'em upeja. Varsinkin kun siinä saisit valita sen hahmon, mikä tästä Final Fightin versiosta puuttuu, eli Gain. Final Fight ei mun omia suosikkeja Super Nintendo kuitenkaan oo. Super Double Dragon, Turtles 4, Final Fight 2 ja 3 ja Batman Returns menee heittämällä ohi tästä pelistä. Mutta tää on vähän niinku se vanha kirja hyllyssä tai jossain vintillä, jota sitten aina välillä ihmettelee, kun se tulee vastaan. Ei sit oikein raskin luopuu, vaikka tietää, ettei sitä kuitenkaan koskaan enää lue, mutta jollain oudolla tavalla se on vaan tosi rakas itselle. Ja sitä tää Final Fight mulle on. Rakas katutappelupeli, vaikka en siitä koskaan oikein kunnolla innostunutkaan. Kovin sai kyllä hakata menemään. Ja tästä Final Fightistahan piti alun perin tulla Street Fighterin jatko-osa. Ja tähän kulki alun perin nimellä Street Fighter 89, mutta tästä sitten tuli Final Fight ja hyvä niin. Tälle tuli muutama jatko-osa, Final Fight 2 ja Final Fight 3, ja sitten tuli 8-bittisellä Nintendolla ihan loistava Mighty Final Fight. Pleikkari 2:lle tuli sitten vielä myöhemmin Final Fight Streetwise, mut mä en sitä halunnut pelata ja se sai oikeasti tosi kököt arvostelut silloin aikoinaan. Et uutta 2D Final Fightia voisi ehkä vähän kaipailla. Sega meinaa julkaisi tuossa muutama vuosi sitten Streets of Rage 4, ja se oli tosi hauska ja myikin yllättävän hyvin, niin ehkä Capcomikin voisi tehdä sitten uuden Final Fightin. Aika näyttää. Mutta nyt mä lähden mun futuristiseen kiituriin ja lähden pahtamaan 500 aavikolle, joten se on moro.